Tänään te näette, kun uimarit pelaa padelia. Mitä tästä tulee? Monta kertaa fanit oot käynyt pelaa? Oho! Noni. Melkein! Fanni, nyt on hienommat sukat varmaan, mitä mulla on ikinä ollut. Ursula sukat. Ihan hullu. Kaikkein tärkein, kaikilla tennispelaajilla on aina tällainen hikipanta. Tää nostaa mun satseja. No niin Mia, anna tulla vaan. Mitä pelataan? Kuuteen pisteeseen. Joo. 3-3, kuuteen pisteeseen pelataan. Meillä on hyvä effortitiimi. Joo. Tää semmonen. Joo. Meidän tuuletukset ei oo synkässä, mutta pelikentällä. Oi! Oi! Ai! Peli on 5-3. Kuudella pisteellä voitetaan. Me ollaan Fannin kanssa eliminointiuhassa. Nyt nähdään, miten huippu-urheilijat paineen alla tuottaa pelkkää timanttia.
Okei. Okay. Me pelattiin kyllä niinku parasta palloa. Tää oli joo, tää oli. Vaikka me nyt hävittiinkin, mutta onneksi olkoon. Hyvä peli. Onneksi olkoon. Hyvä peli. No siis tää oli superhauskaa, kun me oltiin kaikki aika samaan tässä osia. Hän ei päässyt nyt lapsiparkkiin. Hauska näytti peilissä, oli kaksi fannia.